metrin päässä. Ajetaan rajoitusta mukaan plus 5. Sen jälkeen ajetaan ohi räkästään lasiin. Sitten vedetään pissapojan vittu säilin tyhjäksi. Sitten jäädään jarruttelemaan tuohon eteen. Kyllä ihmiset on kateellisporukkaa, joku muuta sanoo. Ihan pakko oli tulla kuvaamaan. Mikä juttu? Onko sun joku ongelma vielä? Ajan rajoitusten mukaan tossa, ymmärrät sä? Älä kuvaa. Mä kuvaan sua. Sä et kuvaa. Mä kuvaan. Hei, mä ajan rajoitusten mukaan. Mä annan sulle lupaa kuvata, vittu. Hei, älä käy päälle. Älä sä käy päälle. Niin ajan rajoitusten mukaan, te tuutte vittu hilluun siihen. Sua, vittu. Kuvaa vaan. Minkä takia? Niin. Mitä mä tein? No mitä sä teet, vittu vuoro? Kiitos. Kiitos, kiitos. Näin vaan. Kuvaa mua vittu hetki, kun hei. Mä annan sitä vittu kuvaa. Niin vittu, voitaisiin jatkaa matkaa. Mun on pakko kuvaa kuskikin täältä vielä. Vittu mä kuvaa. Vittu on. Et saattaa. Tämmöstä tänään. Mukavasti on räjitty lasien vittu konepäin. Hyvä, hyvä.